Mulle tuli tällainen parannussaarnaajan osa. Minkälainen on osa on parannussaarnaajalla tässä nykyisessä seurakuntien sääntösekamelskassa, jossa seurakunnissa on jokaisessa omat sääntönsä. Ja koska ne on omia sääntöjä, ne ei perustu millään lailla Raamattuun. Ja esimerkiksi voisi ottaa vaikka tällaisen tilanteen päiväkodissa korona-aikana, jolloin päiväkodeissa on sellainen sääntö, että kun vanhemmat tuo lapsen päiväkotiin, niin vanhemmat pesevät lapsen kädet eteisessä ennen kuin ne laskevat lapsen sinne tarhan tiloihin. Mutta jos tarhan henkilökunta antaa vanhemmille toisenlaisia neuvoja kuin säännöissä lukee, eli sanovat, että joo, nämä kädet pestäänkin täällä tarhan sisätiloissa, joihin vanhemmilla taas ei ole mitään asiaa koronan aikana. Niin vanhemmat tietysti ajattelee silloin, että hetkinen, taitaa olla nyt täällä tarhassa sellaiset säännöt, että se on ihan sama, missä ne pestää. Joko vanhemmat pesee tässä eteisessä, tai henkilökunta pesee ne heti lapsen tultua tarhan sisätiloissa. Ja tämän jälkeen, kun tämä tilanne menee tämmöiseksi, niin sitten yhtäkkiä pitääkin vanhempia alkaa muistuttamaan säännöistä, että ne lasten kädet piti pestä siellä eteisessä. Vaikka henkilökunta on antanut sääntöjen vastaisia neuvoja. Eli kun seurakunnan johto ei pysy ohjekirjan säännöissä, niin seurakuntalaiset alkaa itsekin lipsumaan ohjekirjasta. Ja uskovan ohjekirja on tietysti pyhä Raamattu, joka on Jumalan sana, jossa me pyhitymme. Ja kun seurakunnissa on omia sääntöjä, jotka ei perustu Raamattuun, eli siellä ei nuhdella synnistä, niin Jeesus lähettää seurakunnien ulkopuolelta ihmisen palauttamaan sekä johdon että seurakunnan takaisin ohjekirjaan, eli Raamatun ilmoitukseen. Ja tänä päivänä se tapahtuu somessa. Ja kun se tapahtuu somessa, niin siellä on koko seurakuntien kirjo ottamassa vastaan parannussaarnaajaa. Ja kun heidän kotiseurakunnassaan ei synneistä nuhdella, niin parannussaarnaaja saa nuhteet. Hän onkin tuomitsija, vaikka hän ilmoittaa vain Raamatun koko totuutta. Että Jumalan tahdossa tulisi vaeltaa, eikä saisi tehdä Jumalan tahdon vastaisia tekoja. Että tällainen olisi Jumalan tahto. Älkää tehkö sitä, mitä minä en tahdo teidän tekevän. Eli syntiä. Ja yhtäkkiä se, joka Jumalan tuomiosta varoittaa, hänestä onkin tullut tuomitsija. Ja hänet tuomitaan. Nuhtelijahan, parannussaarnaajahan ei varoita, eikö ei tuomitse, vaan varoittaa Jumalan tuomiosta. Voi Jeesus, auta nyt tässä, että mulla ajatukset heittelehtii nyt kovasti. Sinun nimeesi Jeesus. Aamen. Kun parannussaarnaaja kutsuu uskovia takaisin pyhitykseen, eli Johanneksen evankeliumissa Jeesus itse rukoilee isänsä, pyhitä heidät totuudessa. Sinun sanasi on totuus. Minä pyhitän itseni heidän tähtensä, että myös he olisivat pyhitetty totuudessa. Ja kun Jeesus vaelsi täällä synnittömänä ja hänen tulee kasvaa ja meidän vähetä, niin silloin meidän pitäisi muuttua hänen kaltaisekseen. Pikkuhiljaa, vähitellen, synti kerrallaan. Ja silloin me elämme parannuksessa, eli me myönnämme synnin synniksi.
Jumalan sanan totuudeksi, jossa me pyhitymme. Ja kun me lankeamme syntiin, me myönnämme sen Jeesukselle. Pyydämme sitä anteeksi ja rukoilemme, ettemme enää siihen syntiin lankeaisi. Meissä kaikissa kuitenkin roikkuu vanhasta elämästä jääneitä syntejä. Siitä elämästä, joka oli elämää ennen uudesti syntymistä. Sieltä meissä jokaisessa roikkuu syntejä. Ne ei välttämättä ole kaikilla edes tekoja, vaan siellä on meihin juurtuneita saatanan linnakkeita ja kahleita, jotka on tietysti pimeydestä, mutta ne on ajatusmalleja ja tunnetiloja. Kaikki rakkaus esimerkiksi ei tule Jeesukselta. On inhimillistä rakkautta ja siitä rakkaudesta on raain esimerkki aikuisen rakkaus lapseen, joka on seksuaalista. Se on aikuisen puolelta vahva rakkauden tunne, kuten on esimerkiksi Raamatun vastainen rakkaus samaan sukupuoleen tai eläimeen. Nämä ihmiset tuntee tosiaan rakastavansa, mutta se menee raamatullisen rakkauden yli ja muuttuu seksuaaliseksi rakkaudeksi. Ja kun tähän nyt sotkin sitten samat sukupuolet, niin pitää aina tässä, eli homorakkauden, niin pitää näissä saarnoissa aina muistuttaa, että maailman ihmiset saavat tehdä mitä tahtovat, mutta uskovat ei saa. Maailman ihmiset saavat tehdä mitä tahtovat, mutta niistä teoista on aina seurauksensa. Ja ne seuraukset ilmoitetaan Raamatussa. Mutta jos uskova lankeaa niihin samoihin tekoihin, mitä maailman ihmiset tekee, eli alkaa maallistumaan ja ei enää, ja unohtaa Raamatun ilmoituksen tahallisesti, niin on niistä samoista teoista, joita maailman ihmiset tekee, edessä se sama tuomio, mikä tulee heille, jotka eivät edes Jeesusta suussaan tunnusta. Jos me sanomme seuraavamme Jeesusta, me vaellamme hänen sanassaan ja elämme siitä. Jeesus itse sanoo evankeliumeissa, ei ihminen elä pelkästä leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta tulee. Me siis elämme sanasta ja siis siksi me elämme sanassa. Ja jos seurakunnissa alkaa johto lipsumaan sanasta, niin silloinhan he opettavat omalla esimerkillään seurakuntaa ja seurakuntakin lipsuu sanasta. Silloin ei seurakunta enää elä Herran nuhteessa ja ainoa mistä Herra nuhtelee on hänen tahtonsa vastaiset teot. Silloin ei seurakunta enää elä Herran pelossa, koska elää tottelemattomasti. Vailla kuuliaisuutta. Herran pelko on Herran kunnioittamista. Ja kun me kunnioitamme Herraa, me kunnioitamme hänen sanansa ja pidämme sen totuutena. Jos me alamme tekemään Jeesuksen tahdon vastaisia tekoja, me emme vailla enää totuudessa. Eli jos me alamme tekemään sanan vastaisia tekoja, me emme elä enää totuudessa, vaan me elämme valheessa ja kuuntelemme valheen isää, joka on saatana. Ja hänessä ei totuus pysy, eli Raamatun ilmoitus, eli sana. Jeesus sanoo fariseuksille, jotka vaeltavat hänen tahtonsa ulottumattomissa, eli sanan ulottumattomissa, eli elää sanan vastaista elämää, mutta sanovat uskovansa Jeesukseen, että isästä perkeleestä te olette. Hän on ollut murhaaja alusta asti. Eikä totuus hänessä pysy. Mikä oli totuus, jossa me pyhitymme? Se on Jumalan sana.
pyhitä heidät totuudessa. Sinun sanasi on totuus. Fariseukset ovat heitä, jotka sanovat uskovansa Jeesukseen, mutta eivät vaella hänen sanassaan. Anteeksi Jeesus ylpeyteni, sinun nimesi Jeesus. Aamen. Fariseukset ovat niitä, jotka puhdistavat maljan ulkokuoren, mutta sisältä ovat täynnä saastaa ja hillittömyyttä. Fariseukset ovat niitä, jotka tappoivat profeettoja, koska eivät tunnistaneet Jumalan lähettämää sanansaattajaa. Jumalan lähettämäksi sanansaattajaksi, koska he vaelsivat Jumalan tahdon, Jumalan sanan ulkopuolella. He eivät tunnistaneet sitä sanaa, jonka profeetat heille ilmoitti Jumalan tahtona, koska he eivät vaeltaneet siinä sanassa, jonka profeetat Jumalan tahdoksi ilmoittivat. Aikalaisilleen fariseuksille Jeesus sanoi, täyttäkää isienne mitta. Te väitätte, että te olisi tappaneet profeettoja, jos olisitte eläneet heidän elinaikanaan. Täyttäkää isienne mitta. Ja näille fariseuksille, joille Jeesus tämän sanoi, niin he eivät tunnistaneet Jeesusta, vaikka sanoivat odottavansa häntä. He eivät tunnistaneet häntä pojaksi, koska he vaelsivat Jeesuksen sanojen vastaisesti. Ja jos sinä vaellat tahallisesti Raamatun sanaa, Jumalan sanaa vastaisesti, sinä et pyhity. Ja sinä olet kuin ne fariseukset, jotka tappoivat profeettoja, eli et tule tunnistamaan sitä Elian henkeä, jonka Jumala tänne lähettää lopun aikana. Siksi Jeesus ei tunnista sinua, koska et vaella pyhityksessä, eli hänen sanassaan, nöyränä. Eli et myönnä syntejäsi synneiksi ja ole valmis niistä luopumaan, kun Jeesus antaa siihen voiman, rohkeuden ja viisauden. Kun sinä ymmärrät tekeväsi syntiä, eli olet poistunut Jumalan sanasta, se tulisi myöntää Jeesukselle ja pyytää häneltä anteeksi. Ja jos me lähimmäistämme vastaan olemme rikkoneet, meidän tulee pyytää myös lähimmäiseltämme anteeksi, jotta voisimme vaeltaa rakkauden kaksoiskäskyssä. Jeesus ei vaadi omiltaan kuin sitä, että me